meillä on otettu syksyllä nyt pöytiin tarjoilu käyttöön näissä ravintoloissa sekä myös pöydistä tilaaminen. Niin tämä robotti oli erittäin oiva lisä tähän, tuomaan lisäarvoa asiakkaalle ja tuomaan niitä ruokia pöytään. Työntekijät pystyy keskittymään paremmin niihin tuotteiden pakkaamiseen ja tuotteiden oikeellisuuteen. Robottiin voidaan laittaa useampia eri annoksia kyytiin, jolloin sitä salissa käymistä vähenee merkittävästi. Mä voisin suositella FinID:tä sen takia, että yhteistyö on ollut erittäin mutkatonta. Kaikki mitä me ollaan tarvittu, on pystynyt tuottaa sen avun, sparrauksen ja erittäin saumattoman yhteistyön tähän. Meillä on myös mahdollisuus laittaa kiertämään se tuonne kauppakeskukseen. Robotin näytöllä pyörii meidän markkinointimateriaali siinä vaiheessa ja se lisää asiakkaiden tietoisuutta meidän läsnäolosta Redin kauppakeskuksessa. Se on ollut myös meille selvästi semmoinen vetonaulatekijä täällä, että perheitä tulee todella paljon. Totta kai meidän brändi ja tuotteen takia, mutta lapsille tämä robotti tuo ihan selvästi lisäarvoa ja aiheuttaa hymyä kasvoille. AI Robotics. Robots for smarter environments.